Kulttiboy siis back, jakso numero 3 ja me edelleen reagoidaan suureen seikkailuun. Ja haluan muistuttaa, että edelleen kilpaillaan 20 000 eurosta. Edelleen kilpailla ja olisi aika rupea vähän voittamaankin. Miksi sä niinku käännät veistä haavassa? No okei, mä annan sen verran, että joo. Sä oot tänään jo yhden haasteen voittanut. Tänään tunnus-kilpailu saatiin aikaiseksi. Kumpi polttaa naru ekana? Mainetta ja kunnia. Mitä? Mitä sä laitoit sinne? Nyt mua kusetetaan jollain tavalla, ei se... Noniin, sammuta, palomies. Hop. Et sä just kussut. Hei, viime jaksossa taas teidän joukkueesta lähti. Ketä oikein lähtikään? Me joukkueesta lähti Irina. Niin olikin. Irina lähti 2 kappalun päätteeksi. Jännittävää. Tänään muistan tuosta viime jaksosta, niin lopussa niin oli jotain pitkospuita ja kaiken näköisiä. Näytti vähän siltä, että on jopa Pakkaleeni niinku heini tää seuraava skaba. No, lähdetään katsomaan mitä tapahtuu. No, let's go. Punainen joukkue on saanut uuden kapteenin Täällä on ollut helppoa. taistelun päätteeksi. Teltat valmiina, ruokaa tulee. Joukkuekisan voittaneet. Mikäs se oli? Kabinetti läpimänä, ei ole tarvinnut paljon miettiä. Voitosta voittoa, hei. Tuolla on maistunut. Ja piikkee silti ihan loppu. Ketä jatkaa? Ketä jatkaa? Noin lapaat äänestää ton Jari. Kuulemaan. Totta kai se on Jari. Noin lampaat uskalla tossa. Niin kauan kuin... Ja minkä takia vaihtaa? Voittavaa taktiikkaa. 2. Jari voitosta voittoa. Bada bing, bada bum. Henkilöä teistä. Mäkään Jari ja Oku. Okei. Jee. Jari on äänestänyt Oku. Eikö ihan oikeesti? Oku, näytät yllättyneeltä. Hei, Peitsi voittaja suosikki. Vähän kyllä, mutta otan tän kyllä kernaasti vastaan. Mä ehkä sanon ensi kerralla, että mä en enää halua olla kapteeni. En ole sitä niin pitkälle vielä miettinyt, koska nyt hoidetaan tää seuraava etappi. No, se pelimies. Ehkä sekin on ihan jollain tavalla totta, mutta ei aika tossa kohtaa paljastaa kannata. keltaisille. Toisaalta, jos siellä on hyvä henki päällänsä, niin miksi tästä Joukkueen vaihtaa? seuraava kapteeni. Teillä on hyvä kapteeni nyt. Väsytyy. Nyt on. Tuuli on jotenkin suoraviivainen. Tervetuloa käräjille tyyppi. punainen joukkue ja uusi kapteeni Tuuli, onnittelut vielä. Kiitos Jaana. Hyvä. Hyvä Herttanen. No se on. Te olette olleet nyt 2 kertaa kaksintaisteluareenalla. Kasvattaako se voiton tahtoa vai luoko jollain tavalla eri puraa joukkueen sisällä? No ei missään nimessä mitään eri puraa. Kyllä se niinku sitä sisuuntumista vaan lisää ja niinku sitä voiton tahtoa todellakin. Onko teillä oikeasti semmoinen fiilis, että No. nyt näytetään? Joo, Tai ja onko toi niinku hitsautunut niin hyvin porukka yhteen tuossa? Joo, ja kyllähän noin niinku hakee, tiedätkö, vähän ne toimittajat ja tuotanto sitä, että sinne saataisiin sitä peliaspektia, että ketä äänestetään seuraavaan kaksintaistelua, ketä tulee, kenestä tulee kapteeni. Mutta se ei niinku vaikuttanut ainakaan tässä kohtaa meidän joukkueeseen silleen, vaan päinvastoin me koettiin, että tämä on niinku oikeastaan aika niinku silleen yhdessä päätetty, tai silleen, että kaikki on samaa mieltä, että ketkä on mennyt kaksintaisteluun ja kuka sieltä on tullut takaisin. Että ne on niinku hyviä asioita ja meidän joukkue on kestänyt sen ja nyt meillä on niinku aika kova sisuntuminen tässä. Ja nythän tästä nähdään kapteenien taistelu Jari vastaa Tuuli Matisalo ja katsotaan mitä tapahtuu. Sitten kapteenin taistelu. Kapteenin taistossa tänään testataan hahmotuskyky. Jokisen poika olisi pihalla, kun pulkan naru tässä. Kummallakin Mä kilpailijalla aina, edessään tulitikuista aina kun näkee tehtävät näitä, 3 niin on itse neliötä. silleen, että juu, tää on helppoa, Tänään että 2 siirrolla osais tehdä. muodostaa Sit kun rupeat kellotaika tuommoista näyttämään tekemään. 4:30. Kun Hei, kellotaika jakka on matto saatu lähtee alta, hei. onnistuneesti Ei tehtyä, palakaan saa näissä. seuraavaan tehtävään, jossa Mä oon saanut yhdellä lapsenakaan sitä kilpailijalle pallonmuotoista ja muodostaa mä yritin aina 5 tukea tuulia. 3-muotoisen reikää. Sitä, tiedätkö? Viimeisessä tehtävässä Joo, joo. kapteenien tulee löytää puisesta sanapelistä 4 Suomessa elävää lintua. Aha. Voitokas kapteeni saa valita palkinnokseen joko kamiinan tai monitoimityökalun. Monitoimityökalu, okei. Siis mitä vittu nämä palkinnot on? Mut minkä takia se kamina, kun toisella on jo? Niin, no jos toisen joukkueen voittaa, niin ne saa tämmöisen monitoimityökalun, mille ei voi helvettiäkään. Meillä oli kaikki valmiina tuolla. Toi lintuhomma multa onnistus kyllä, mutta Juu. Auttakaa toisianne. kun mä en pääse sinne. Mä annan pienen kommentin, juu. Juu, niin, juu. niin onnistuisi. Valmis! No niin. Toivotaan, että se on oikein. Hei, ihan yhtä päätä. Onko ensimmäinen voitto lähellä? Katsotaan meneekö oikein. Häh? Katsotaan meneekö oikein. Menee tietenkin. Tuuli, kellonaika on väärin, eli palauta Nimenomaan. tikut alkuas. Joo. No, se oli laittanut vaan väärinpäin ton. Jari jatkaa myös. Ja nyt mä olin palauttanut ne ja nyt valmis Niin se oli tehnyt vaan väärinpäin sen kolmosen siihen. Jaa, eeks? opettaja. Häh? Oliko E? Tuuli! Joo, vahingossa. Onko se nyt oikein? Se Eka on voitto, nyt hei. oikein. Mä tulin tähän, mä katsoin kanssa, että
näikö sä niitä Jarin kolmioita siellä? Se on valmis. Se on valmis. Se on valmis. Mutta se ei tajunnut sitä itse. Ei. Mulla on sympatia Jartsan puolella. Olisi jokin ollut aivan tukkatuuterissa tossa noin. Ei mitään palaa. Voi olla, että Pakucianokin olisi. Yleensä mä ainakin lopetan ajattelun, kun tulee pieni paine. Mä en ole ikinä nähnyt, että sä ajattelet. Mä laittaisin ekaksi niin kuin näin. Ja jättäisin tänne vähän lenkkiä. Vaija Bakkaleeni opettaa. Jos ei siinä pakko olla mikään tietty solmu, niin sittenhän se on just vaan tolla ja sitten vaan joku umppaa. No siis käydään vähän läpi, että niin tulevia kisoja varten, niin minkälaisia solmuja kannattaa tehdä mihinkin. Esimerkiksi nyt tää ei ole niinku, sit tähän vaan joko joku merimiessolmu, mikä me ollaan kaikki opittu. Joo. Ihan varma. Itse varma tuli tuo. Kyllä siellä vähän tiedät, timotettiin. No joo, mutta tossa on aikaa, toi on väreeni. Mitä tuo muutakaan tekee? Niin ja toi kertoo meidän joukkueesta, että mä en piilota niitä taitoja, vaan mä kerron ne kaikille. Joo. Joukkueille on toimitettu leirikirje, josta selviää päivän puhdetyöt. Niin mä aina tehty tommosia päivän puhdetöitä. Varusteet ovat suuressa seikkailussa alttiita kastumaan. Jotta pukimet ehtisivät kuivata päivien välissä, on teille nyt toimitettu tarvikkeet niiden kuivatusta varten. Koska tää jumalauta tää lomailu loppuu, hei? Te ootte tuonoiko jossain, teetkö suviseuroja kevätleiriltä tai jossain rippikoulussa. Kiva tuommoista pikkupuuhaa tuon. Mä oon samaa mieltä. Häh? Mä oon samaa mieltä. En mä koe noita olosuhteita niin kuin millään tavalla raskaiksi tai yhtään mitään. En todellakaan, ei. Toihan mä nautin. Mun sielu lepäsi tuolla metsässä, tuossa teltassa, näissä puhdetöissä, mitä me siis meillä oli helvetin hyvää ruokaa, kaikki oli niinku supersiististi. Pitkospuita ja rämpimistä on luvassa tänään. Okei. Kun joukkueenne ottavat toisistaan mittaa Suo-areenalla. Tänään me mennään. Mä sanon, ihan sama mitä sieltä tulee, mä taistelen loppuun asti. Tänään on mun viimeinen marssi. Miten mä näen, että kun te menette tuonne areenalle, niin tiedätkö, mä näen niinku ensimmäistä kertaa, siis mulla on jotenkin niinku silleen, että tuolla voi tulla niinku vaaratilanne, että Piki on ensimmäinen suomalainen, kun hukkuu suohon. Niinku, mä näen tämän niinku täysin niinku mahdollisesti. Pelkkä rasta näkyy. Mut mä sanoin, että toi Pike, niin mua harmittaa, että mä en ollut sen kanssa. Niin, siis niin. Se olisi ollut meidän miehiä. Tänään me voitetaan sillä, että meillä on hillitön halu tehdä parhaamme ja me niin tehdään se. Keskitytään omaan toimintaan, kannustetaan, hoksataan ja tehdään semmoisella hyvällä räyhällä ja rauhalla. Räyhällä ja rauhalla? No mitä sä voit tuolla sanoa? Let's go Tuuli! Kato mikä meininki meillä on tuolla. No, ihan eri kuin tuolla. Joukkuekilpailun ensimmäisenä tehtävänä on noutaa suon keskellä olevasta tornista vihjeitä ja selvittää niiden avulla numerokoodi arkun lukkoon. Arkusta joukkue saa saavin, saunakauhan ja köyden. Okay. Näiden tarvikkeiden avulla joukkueiden tulee täyttää maalipisteellä oleva vesisäiliö. Tehtävän suorittamiseksi loppuun joukkueiden on rakennettava pitkospuut suon yli ja kauhottava kehikosta vettä saaviin. Saavi kannetaan köyden varassa maaliin ja vesisäiliö täytetään. Kilpailun voittaja on se joukkue, joka on ensimmäisenä täyttänyt vesisäiliön ja purkanut pitkospuut. Musta jotenkin tuntuu, että tuolla niinku pääarkkitehtina on jo Timo Teittinen tällä hetkellä. Häh? Ja kyllä se... Tuliko se porukassa? Sulla on kyllä visio tohon, siis ei ihan oikeesti. Niinku... Kuka juoksee siellä viimeisenä? No, joo. Me päätettiin, että Tara menee ekana. Suunnitelma, että heti ylivoima. Pistetään Arttu, joka on nopea ja kuitenkin suhteessa sitten taas kevyt. Me haluttiin heti luoda semmonen yliote. Niin, tiedätkö, että vitsi mikä... edellä. Niin. Kato. Niillä on vielä edes kypärää päässä, me ollaan jo tuolla. Tää on niinku se mental breakdown, tiedätkö? Punaisella joukkueella on jo ei muuta kuin roppaa likoon. Kyynärpäät sinne ja menoks! Kyllä sieltä et saa. Joo. Kokeiliko sä 1, 9, 0. Lähistöllä kasvaa usein hillaa. Sua. Niin teet sä oikeaan kohtaan. Eiks niin? No joo, ei mitään kerro, mistä tulee hillaa. Aita kirjoitat oikeaan järjestykseen. 88. Jaa. Sanokaa mikä se on. 88. Mikä 88? 4. Ei kun ei oo oikeassa järjestyksessä. Sanokaa mikä se on. 4. Kuinka se, se on hete? Mutta en mä tiedä mikä on hete. Hete?
Kuulukkaa. No niin, punaisen joukkueen lukko auki. Se oli hete, mutta... Hete? Niin. Se oli ainut, mitä mä keksin. Mutta se on joku sana siis. Joo, suon silmä tai en mä Suon tiedä. silmä, joo. Kyllä me saatiin aika hyvä johtoasema siinä vaiheessa keltaisiin. Punakone jumalauta! Punakone myllää. Hyvä. Näin on. Painaa aika paljon ne lankukki. Venehaku matkalla. Ja sieltä haetaan heteestä vettä. Nimenomaan. Just näin. Mutta meillä oli siis todella hyvä strategia tähän. Meillä oli nimetyt henkilöt, ketkä ottaa mitkäkin puut, ketkä menee hoitaa oman roolin. Niin sen takia meillä ei ole mitään tommoista, mitä noin huutaa tuolla keskenään, vaan jokainen niin kuin tietää, että hei, mä haen noin, mä hoidan noin, tässä on tää järjestys. Sen takia me saatiin se oikeasti noin nopeasti tehty. Se oli niin kuin oikeasti järkevää. Tää nyt on vähän nuoleskelu, mutta tässä toimii nyt ilmiselvästi joukkue isolla jillä. Kyllä, ja kommunikaatio. Joo. Olla rauhallisia. Jokainen ylimääräinen. Kenen kanssa te ootte? Onko te Arakasta? Ja askel tähän suohon hidastaa tahtia. Olkaa alhaalla, pysykää alhaalla. Keltainen joukkue tällä hetkellä. Kato, ne kantaa kolmestaan tota. Hei, me voitetaan tää. Eikö se ole ihan hyvä luoda tossa kohtaa, että me voitetaan tää? Tuossa pitää muutenkin rauhoittaa. Joka alussa hosuu. Teemu ja Arttu Lopussa väsyy. Juuri näin. Me otettiin vähän liikaa tuossa ekassa. Vähän. Vesisatsia. Varovasti sieltä lähestyy ensimmäinen kaato. Aika monta kertaa saa mennä, 4-5 kertaa saa mennä. Joo, mutta nyt me tehtiin se päätös, että me otetaan paljon vähemmän. Melkein on puolet punaisen joukkueen vesisäiliössä. Nyt ne matki meitä. Sen sijaan ei vielä vettä yhtään. Kato tuota pitkospuiden tekemistä, niin ne on laittanut pitkospuut näin. Suoraan peräkkäin, juu. Silloin niillä on, niinku, siinä kestää paljon kauemmin tehdä ja niitä on vaikeampi tehdä. Mutta kun me ollaan tehty se niinku näin, niin se on tosi helppo rakentaa. Juu. Ja myös tosi helppo purkaa. Kävellä. Ja tosi helppo purkaa. Joo. Katsotaan kuinka käy. Punainen joukkue ei ota riskejä. Kohta lähdetään purkaa jo. Me ei otettu riskejä. Joo, eikä mitään ihan turha ottaa. Hyvin tulee tosta. Niin, kato. Tulee todella nopeasti. Juuri näin. Molemmat. Ei ole mitään järkeä ottaa tuohon 2 litraa. Ei. Hyvä. Mitä sä luulet, kuin tässä käy? Ja tietää, että te voitatte, jollei tässä tapahdu jotain katastrofaalista. Saako punainen joukkue ensimmäisen joukkueen No siinä. kilpailuvoiton? Yeah. Punaisten joukkueen ensimmäinen on Kauat lettää. kun Oppa! Eikä mitenkään vähän, vaan täydellinen ylijuoksu. voitto, tää riemu on käsin kosketeltu. Saa onnitella, Ei ihan, ei, mutta nyt oli niinku, kaikki nyt pohjautu tähän. Kiinni tollasen joukkueen kanssa ja voitat suoraan sanottuna niinku ylikävely, niin onhan se aika nätti. En oo siis kattonut. Kuuliko se mitä mä huusin? Joo. Leviti kädet näin ja huusi. Tulkaa vetää leukoja. Mikä oli teidän salaisuus? Te olette janonneet voittoa, sen näki teistä. Kerro se. Sopivasti räyhää ja sopivasti rauhaa. Okei, tosta tuli teidän slogan. Räyhää ja rauhaa. Keltainen joukkue tällä kertaa joukkuekilpailusta tappio. Kapteeni Jari, sinä nimeät kaksintaistelijat ja toisen heistä nimeät juuri nyt tässä. Oi saata. Kiva ylläri. Kiitos Jaana tästä. Rakastan yllätyksiä. Huomaa. Kai sieltä joku mimmi sit joutuu. Pike. Oi! What? No, tää ei tullut kyllä yllätyksenä yhtään. Semmosta se on. Onko Pike mahtanut vähän puhua tuolla leirillä? Hän ehkä ei jaksa olla. Ei ole ihan hänen juttu. Ei ole hänen juttu ja näin poispäin. Ja me tietty omassa leirissä toivottiin, että se ottaa sen taistelutahdon eikä menisi vaan häviämään. Ne. Koska mieti, kun Pikestä tulisi noiden joukkojen No kapteeni sitä mäkin, just näin. Kaveri oli tänään parempi. Just näin. Kuulitteko heti siellä nousi vähän hattuun, se kuuli semmoinen huuto, että voitto ei ole tärkeä, vaan murskavoittoja. Tuohon me tartutaan ensi Annoitko kerralla. No, ehkä mä sanoin, mutta mun mielestä toi Jari sanoi sen itse. Mutta jos Oku mainitsee sitä tossa kohtaa noin, niin on se mennyt aika syvälle. On mennyt tunteisiin. Siellä ei ole tarvinnut rakentaa sitä joukkuehenkeä. Siellä on vaan menty voitosta voittoon ja vähän tälleen näin. Onko siellä rakennettu? Ei tunnu, että on oikein rakennettu. Nyt tuli aika märkä rätti päin pläsiä, hävittiin ihan reilusti. Juuri näin. Niin nyt siellä rupeaa pikkasen. Ja vielä tommosessa vähän niinku... Niin. Leirissähän fiilis on ollut huipussaan tietysti. Voittajana on kato helppo hymyillä ja palaa leiriin. Rosanna sai tästä tehtävästä nimen Sua Barbie. Sua Barbie. Joo. Niin kyllähän meidän pitää nyt voittaa paljon, koska me ei haluta, että nämä leirit menee sekaisin. Joo, ei kiitos.
Pysytään ihan näin vaan. Jos liikaa hävii toinen jengi. Kun meillä on ollut tosi avoin tää yhteisö tässä, niin siellä voi olla ihan eri meininki. Niin. Veikkaankin, että on. Niin, tai mä kerron sen mun tunnetilan niin tästä toisesta joukkueesta. Mun mielestä niin häviön jälkeen ne alkaa heti niin jollain tavalla sitä kapteenia niin nuoleskelee tai yrittää tuoda itseään mahdollisimman paljon esille, jotta ei vaan tulisi sit niin myös nimetykset. Että semmoista niin pelaamista, sit taas jos miettii meidän joukkuetta, niin me ollaan 2 kertaa oltu siellä. Mä en tiedä, onko se välittynyt tästä ohjelmasta, mutta siis ketään ei muuttunut sen häviön jälkeen mitenkään, vaan se oli niinku samanlaista koko ajan ja se, ketä joutuu, niin se vaan joutuu. Teillä on niin jotenkin, tuntuu ainakin avoin toi porukka, että teillä voisi niinku hyvin joku teistä, tiedätkö, nostaa käden, että mä en halua, mutta mä olin tänään paskin, että mä ansaitsen mennä. Tiedätkö, että se on noin rehellistä, voisi käytännössä teillä olla. Totta. Kyllä meillä on mun mielestä aika dynaaminen joukko, että se kapteenin asema on lopulta semmoinen symbolinen ja seremoniallinen, että kyllä tosi semmoinen demokraattinen Onko sit kuitenkaan? leiri meillä on tossa. Niin se... Mutta nyt me teillä on ainakin ollut. Joudutaan päättää sitten jokainen, että miten toimitaan äänestyksessä. Ensimmäistä kertaa äänestämään. Niin. Vaikka me sovittiin, että ei jutella siitä, niin mun mielestä olisi ihan hyvä silti jutella. Niin, Teemu heitti ilmoille, että niinku, se voisi olla yksi vaihtoehto, että ei puhuttaisi siitä ollenkaan. Ja kaikki kävisi äänestää sen, ketä niiden mielestä olisi paras kapteeni. Ja sehän olisi no toikin toimittelee tietyllä tavalla. Silloin siinä pysyy semmoinen tietyllä tavalla kunnioitus ja luottamus sitä kohtaa. Mutta sä olit eri mieltä. Ei, kun se oli mun idea. Mutta sitten mä kuitenkin toisen tässä esille, että jutellaan mieluummin niinku keskenään ainakin kerran, kuin niin, että no juttelee kahdestaan ja no juttelee kahdestaan. Se on totta, niinku, okei. Niin, jutellaan keskenään ja sitten jokainen tekee oman päätöksen. Mä voin ainakin itse sanoa omalta osaltani, että mua kiinnostaa tosi paljon niinku mennä sinne skabaan ja niinku koittaa voittaa se niinku kapteenien taisto. Hetkonen. Että jos siellä olisi jotain lettutaikinaa tai ukuleleä tai mitä ikinä, niin... No kapteenin taistot on ollut ihan vitsi tietyllä tavalla tässä kohtaa. Siellä on ollut ihan palkintoina niinku, ei mitään. Ja hän haluaa mennä voittaa lettutaikinaa tonne noin. Tässä kohtaan mun ajatus on siitä, että nyt Paul bluffaa ja se haluaa mennä sinne kapteeniksi. Et se on suojassa? Et se on suojassa, mutta se naamioituu tommosen asian taakse, että hän haluaisi olla... Tää full bullshittia Paulilta. Niin, siis... Mä ajattelin omaa peliä tossa, että mä en halua olla kapteeni, vaan mä haluaisin, että Tuuli on, koska mulla on jotenkin semmonen olo, että Tuuli ei laittaisi mua tiputukseen. Mä en ole jutellut, mutta mulla oli semmoinen olo, niin siksi mä ajattelin, että taisi nyt hyvä, että Tuuli voisi jatkaa. Siksi mä halusin, että... Mut teidän niinku koko ollut se, että ei pelata. Siis tää on ihan niinku selkeä pelimuumi Paulilta, full of shit, josta perkelee pullataikinasta puhelee tuolla, että hän haluaa mennä siihen kapteenin taistoon, mikä on täysin irrelevantti, ainakin toistaiseksi ollut tässä näin. No hän heittää tossa nyt, että hänestä voisi tulla. Siis hän pelkää tällä hetkellä oman puolesta ihan 100. Okei, täysin 100. Se on meidän asiantuntija-analyysi. Se on täysin. Mä halusin vaan niin kuin, olla rehellinen sen kanssa, että hei, et mulla on innostusta, että mä olisin tosi mielelläni lähtemässä sinne. Mun oma Ei, Pauli. Se on mun mielipide. Okei, sultakin pelimuovi just ton takia, että sä tiedät, että se on ehkä laitettaisiin. Musta tuntuu siltä. Mietitään sitä, että mä en ehkä luottanut Pauliin, mutta sitten mä halusin antaa säkään niissä huonoa. Niin ymmärrystä, että oikeasti Pauli on hyvä niissä. On syytä olettaa, että sieltä tulee samanlaisia tehtäviä, mitä on tähänkin mennessä tullut. Niin eikä me pidetä se jännityksessä kuitenkin sinne huomioon. Juuri näin. Niin, jokainen äänestää sydämellä. Mä uskon, että Paul olisi tosi hyvä kapteeni, etenkin just näissä kapteenien taistoissa. Mutta ehkä mä itse ajattelen, että se kapteenien taisto on aika pieni osa sitä just näin. pistiä niin sanotusti, että just näin. Oo se lettutaikina. Rosannakin haluaa lettutaikina. Meidän Suoparvi haluaa lettutaikina. Meidän joukkue saisi susta loistavan kapteenin. Niin äänestikin joo. Mä en edes muistanut. No, sais hyvän. Se on semmonen homma, että ei me lähdetä vaihtaa voittavaa kapteenia. Kyllä se Tuulen suunta, se on ja pysyy voittojen tiellä, joten me mennään tällä. Ei muuta kuin eteenpäin. Aika hienoja tarausta tolle. Joo. Deadline tuli vastaan aika kesken keskustelua vähän, niin mä oon nyt ihan pihalla, että ketä ihmiset äänestää
Kyllä mä ainakin menen sinne Mitä se kirjoittaa siihen? Joo, en mä edes tiedä, onko se sallittua äänestää itseään, mutta mä nyt äänestin itse. Toivottavasti toi Pauli lentää mahdollisimman nopeaa nyt. Mä toivon, että toi paljastuu teille ja mä toivon, että te ootte tuolla nyt tajuatte, mitä tässä tapahtuu. Toi on käärme ja toi nyt ensimmäisellä ovenaukasulla. Te ootte sen takia menestynyt, että teillä on hyvä joukkuehenki, te ootte avoimia, te pelaatte sen mukaan, kuka voittaa, te ootte niin kuin tämmönen tietyllä tavalla, ette nyt demokraattinen, no ehkä vähän demokraattinenkin, mutta te pelaatte sen mukaan, että te voitatte joukkueena. Se, ketä ansaitsee joutua sinne tiputukseen, menee sinne. Se, ketä ansaitsee olla kapteeni, on kapteeni. Mitä tekee Paul tohon noin? Te tarjoaa itsensä kapteeniksi lettutaikinan kustannuksella. Menee tonne kahvikuppi kädessä, sanoo, että tulipa vähän äkkiä tämä, mä oon ihan sekaisin, ketä mä äänestän. Ja äänestää vittu itseään. Tää on Niin, niin, paras spekulaatio. Teillä on hyvä henki siellä joukkueessa, niin kyllähän te nyt, kun siellä seuraavaksi tulee sitten, että kuka äänesti ketä, niin kyllä mä nyt sanon, että kun siellä tulee selville, kun kerrotaan, että kenelle äänet annetaan, niin te kyllä selvitätte sen, että kuka antoi Paulille äänen. Ja siellä kyllä jengi kertoo. Niin jos se teille paljastuu, että Paul äänesti itseään, niin mitä sä kuvittelet, Paul, että sulla käy, olet sä tuukkaan tosta kapteeniksi? Sulla on jumalauta 10 metriä kertaa 10 metriä tikkataulu selässä, maalitaulu. Tässä joukossa mä koen sen turvalliseksi, että me voidaan puhua kaikesta ja jos jostakin voin kertoa, että sä vähän lennät fiilis, seuraavaksi, niin pois kun mä uskon, paikka että tulee. Sitä ei voi sit selvittää. Herra jestas setää. Kaikkien aikojen tyhmin peliliike ikinä Tosi TV-historiassa. Mä niin näen sen, että seuraavaksi kun te menette sinne, niin nyt rupeaa Pauli olemaan yksin, kun se paljastuu. Mä haluan nähdä, kun hänestä tulee se joukon hylkiö. Se on siellä, tiedätkö, reunasta, te olette semmosia tiedätkö, se jää nyt ihan erilleen tosta, kun toi paljastuu. Piken haastaa kaksintaistelussa. Sini. Mun on pakko sanoa, että toi on aina kiusallista tietyllä tavalla tommosessa, kun ollaan tossa noin, niin ensimmäinen reaktio on tämmönen tai jotain ei haittaa. Totta kai se haittaa. Mä oon ihan tästä. Mä oon samaa mieltä. Toi on niin tyhmä niin kuin, mä ymmärrän miksi se tulee se reaktio, mutta toi käy kaikissa ohjelmissa. Toi käy aina toi, sä aloitat tommosen, ei haittaa. Tää oli odotettavissa. Niin, tää oli tai jotain. Tiedätkö, mä oon siis silleen, että okei, Artsa. Jos mä voitan, niin sä lähdet seuraavaksi tyyppisen katseen antaisin sinne. Tiedätkö, että niinku, ei, mut... Kato. Pike. Joo, Hyvä Pike. Yes, just näin. Perustele. Ei mä oikeastaan perustele sitä. Hyvä Pike. Pike rikkoo noit normeja. Mut mitä Jari sanoi? En Ei oikeastaan. me perustele. No, Kipinöiks tuolla? No kipinöi, mutta mä haluan kuulla Jari perustelut. Mä mietin sitä, että Sini on niin taitava kaikissa mahdollisissa lajeissa, että mä olettaisin, että Sini pystyy hoitamaan ton. Hei, kiitos luottamuksesta. Mulle ei näyttäytynyt nyt silleen, että okei, eli hän laittoi Sinin sinne, että hän haluaa Piken pois. Kyllä siinä niinku mulla itku pääsi ihan vaan sen takia, että ei haluaisi niinku Sinistä tai Pikestä kummaa. Toi on jännä, mun on pakko pysyä, toi on jännä, tiedätkö, että tossa on nyt oltu ehkä 3-4 päivää reissussa, tai no vähän enemmänkin, ehkä viikko takana. Niin toi jotenkin niinku ite tulee silleen, että no miksi itket tai jotain, mut itekin kun on ollut jossain pienen tiimin kanssa tai jotain, siinä tuli äkkiä se fiilis tietyllä tavalla, että se on se sukukokoelma. Toi on varmaan aika kupla. No joo, ei oo puhelimia. Kun toi on tietenkin name of the game, että sieltä lähtee ja tiedätkö, kylmä pelaaja voisi ajatella, että hei, ihan, tää on kisa, ihan näin. Mutta toi on siistiä, että miten toi menee. Joo, ei oo puhelimia ja se on sun elämä. Niin. Jari aikakausi tässä nyt sitten päättyy väkisinkin, niin mä uskon, että tätä kautta me löydetään ehkä joku niin kuin toinen leveli tekemiseen. Ja mä uskon, että se tekee Jarillekin hyvää olla välillä tuolla hävisitte yhden kisaaukuun. Minkä helvetin levelin te tarvitte? Tossa on tullut sellainen valheellinen noille, että me ollaan, tiedätkö, ei täällä niinku mitään. Sitten tulee tommonen noin ylikävely. Niin se herättää kyllä. No sitten jos siellä vähän ei ole vielä ryhmähenkeä luotu, niin kyllä tuossa voi rupea, tiedät. Kyllä mä olisin tuolla aika paniikissa, että ei tää mennytkään ihan silleen niin kuin miten tää piti. Ostan. Se mitä mulla tulee ikävä, musta tuntuu kun jos mä menen takaisin tänään, niin mä menen varmaan samana päivänä ehkä ostaa kabinetti kotiin. Musta tuntuu Pike, että
Sä näet pahoin uni, kun sä näet jossain Kaminan jatkoselämässä. Musta vähän tuttu. Ihan sit itse asiassa meidän leirin takaa. Hän on siis eläinlääkäri, niin sen takia se tietää noista luista niin paljon. Reissullani löytyi. Joo. Mutta sinne se keräili siellä. Tää piti ottaa heti mukaan. Mä tekisin jonkun korun noista, että mä olisin joku ihan hattina tuolla, noin semmonen... Molemmista varmaan tulisi ihan hyvä kapteeni, että tietysti tuossa nimeämisessä mä vähän laskin sen varaan. Ja toivottiin tuolla toiselle. Tohon kun tulee Pike, niin toi on niin sekaisin toi leiri, että ne voita 4 kisan. Siis mehän rukoiltiin siellä illalla. Joo, totta kai. Nyt Pike. Ei noilla ole yhtään mitään ryhmähenkeä ainakaan välityt tässä. Kaksintaistelun niin. No kyllä no joo, aina tossa itki. Eri suuntiin, mutta... Siellä jotain, mutta selkeästi pelaamista. Nyt hän laittaa omasta mielestä heikoimman ja vahvimman, eli haluaa sen yhden niin kuin selkeästi pois sieltä. Ja... Eikä siinä ole, mä en ole sitä niin kuin pelaamistakaan vastaan tietyllä tavalla, mutta sit pitää olla, niin kuin, se pitää olla kaikille selvää, että on pelaamista. On totta, sen takia mä en tykännyt siitä Paulia yhtään, että se meni tommoseksi. Ymmärrän. Ensimmäisenä kilpailijoiden on kuljetettava kupilkalla vettä tasapainopuomia pitkin vaan tyhjään astiaan. Täyttynyt astia painuu alas, nostaa punnuksen ja avaa arkun. Arkun sisällä on pulmapelin palaset. Pelin kiekot on siirrettävä 3 tangon avulla oikeaan järjestykseen suurimmasta pienimpään. Vain yhden kiekon siirtäminen kerrallaan on sallittua, eikä suurempi kiekko saa päätyä pienemmän. Aina tuohon väliin vaan yksi. Pikellä on varmaan toi tasapaino aika vaikea. Mäkään en oo siis nähnyt... No kyllä toi Pikellä menee. Kuljettamaan ämpäriin. Pysy. Niin, mutta siis mitä siinä tapahtuu nyt sit, jos se tippuu? Ei mitään. Niin, takaisin vaan. Siis, niin. Let's go. Pike kiitää. kiitää. Pikestä tulee telinen voimistelija vielä. Kun mä oon aina miettinyt, miten mun tytär on niin hyvä tossa joukkueen voimistelussa. Kyllä mä oon siellä kysyä saanut multa. Se on isän verestä tullut, hei. Musta tuntuu, mä olisin Helinä Keiju siinä. Ei mitään hätää. Tosta ei voi olla kuin pitävät tosta Pikestä. Siis tosta ei voi olla pitämät. Ei. Vielä vähän. Ei paljon sitä ole kiinni. Rauhassa, älä missaa vettä. Ota iisistä. Pike saat jatkaa. Yes. Come on Pike, nyt snaijaa Pike toi. Alku tuntui helpolta, mut sitten se meni vaan koko ajan väärin. Joo. Niin mulla tuli kyllä semmonen fiilis, että mitä hemmettiä. Näin mä oon kuullut, että se oli tehnyt ton silleen niin kuin näin. Ja sit se oli valmis. Sit se huutaa valmis. Se oli laittanut just isomman, pienemmän päälle. Et se oli tehnyt joku virheen ja sit hän ei ollut ymmärtänyt kunnolla niitä sääntöjä, niin sit sillä meni kuulemma niin kuin siinä kohtaa silleen aika mutiin. Sini etenee. Lähellä. Nyt sinne se yksi tonne, se on siinä. Lähestyy. Näin! Sini! Se on selkeästi nyt siinä. Päällimmäisenä on helpotus ja huojennus. Oi voi. Saan jäädä tänne vielä hetkeksi. Kato, kävi ja tuntuu hyvältä voittaa Pike. Näki, että Pike teki kuitenkin ihan täysiä. Kyllä mä tiesin sen, että Sini, mä veikkaan, luuli alussa, että se voittais mut, tai silleen, että se voittais mut ihan murskaavasti. Mä sanon, ne tulee kaipaa mua paljon ja ne tulee tajuamaan, että ne härkä tippuu ja ne pitää nyt paikkaa jonkun. Pike! Kato, kun sitä harmittaa. No harmittaa. Se on edelleen sitä mieltä, että se voittaa. Niin varmaan. Alku. Mutta valitettavasti sä hävisit kaksintaistelu ja se tarkoittaa sitä, että sun suuri seikkailu päättyy tähän. Kiitos. Se on ihan mais. Tosi paljon, että oot ollut mukana. Pike G. Kato. Oiko sattuu? Sä pääset myös joukkueen. Tuu tänne Pike. Hei, mä jään näin. Okei. Ei Pike! Kiitos Pike. Kaikkea hyvää. Samoin. Tunnen ton ärsytyksen, mutta nyt olisi ollut Pike Chill kyllä niinku paikkaillaan. Hei, niin olisi, joo. Tiger out tai mitä se nyt itse sanoikin itseään. Tänään joukkuekilpailunne on pelastamistehtävä. Varovasti. Tuli semmoinen fiilis, että tuossa ei nähdä sitä potentiaalia. Mä en pääse, kun mä en näe! Oi, kaatu! Te ette noudattaneet sääntöjä. On hyvä jakso tulossa, herra jestas. Mitä siellä oli? Siis haluan nähdä, että mitä te keksitte sen Paulilla, kun toi käy ilmi toi jossain kohtaa siis Pauli. Sitten siellä joku loukkaantuu. Siellä on itku, ei ole noudatettu sääntöjä. On hyvä. Kun mä tiedän, mitä siellä on tapahtunut ja
jos tästä otettiin voitto ja tiedätkö, fiilis lähti näin ja mä tiedän mitä tuossa seuraavassa tehtävässä tapahtuu, niin vittu. Okei. Nyt siellä on luotu tommoista ryhmähenkeä ja solidaarisuutta ja kaikkea. Meneekö se kaikki, lähteekö se pois? Ja just näin, mikä juttu ja mitä toi toinen joukkue, sinne tuli nyt kapteeni, joka oli pelattu niinku kapteeniksi. Sitten siellä selvästi on niinku jotain niinku tapahtunut, kun se ei mennyt edes halamaan toi Pike niitä. Niinku et muuttuuko se nyt ihan peliohjelmaksi vai ei vai mikä tää juttu on? Tossa on niin monessa ja tää voi lähteä mihin suuntaan tahansa. Mut hei, tiedätkö mitä? 2 ekaa jaksoa katsottiin, kun äijä hakattiin maahan. Nyt tänään 2 voittoa. Tässä ja Toulouse-kilpailussa. Onneksi olkoon. Mä annoin kyllä hyvän vastuksen siinä. Sun piti julkisesti sanoa, että Teemu Pakkaleinen on parempi kaikessa. Teemu Pakkaleeni on parempi tekee Toulousella tulta. Se tuli tähän, mutta annoin myös aika hyvän vastuksen tähän näin. Et en ota kyllä myöskään niinku rupea tässä. Lopeta nyt toi itses kehuminen. Niin kuin te näitte sit videolta, niin lopeta. Hei. Lopeta toi itses kehuminen. Mut muistakaa te tilata tää kanava ja tulla kattoo meidän kanssa myös 4. jaksoa. Just näin. Ensi kertaa. Moi! Moi!